Moikka ja tervetuloa minun kanavalle. Minä olen Suvi ja mulla on ollut jo pitkään kutsumus alkaa jakamaan omaa kokemusta ja tietoa aiheesta kaksoisliekki-ilmiö. Se on semmoinen asia, mistä ei oikeastaan voi tietää ja mitä ei voi ymmärtää kukaan muu kuin sellainen ihminen, joka on itse kaksoisliekkimatkalla. Tästä aiheesta löytyy ihan valtavasti tietoa ja ainakin omasta puolestani voin sanoa, että siellä on paljon semmoista, mikä ei ole mulle resonoinut, mutta myös paljon todella hyvää informaatiota, mikä on tukenut minua ja auttanut minua tällä matkalla. Kaksoisliekin kohtaamisessa ei ole kyse ihan tämmöisestä tavanomaisesta rakkaustarinasta. Ja koska me siinä hetkessä kohdataan ihminen, jolla on sama sielu kuin meillä, eli me olemme toistemme vastakkaiset polariteetit, niin tämän kaksoisliekin kohtaamisen tarkoitus onkin, että me löydämme tämän toisen avulla oman itsemme. Ja sen vuoksi tämä on erittäin haastava matka. Ja mulla itselläkin on ollut todella paljon epätoivoisia hetkiä. Ja niissä hetkissä minä olisin todella paljon itsekin tarvinnut tukea ja apua ja ymmärrystä, että mitä mulle siinä hetkessä tapahtuu. Ja juuri tästä syystä, niin mulla on ihan valtava palo ja liekki auttaa muita ihmisiä, jotka on tällä matkalla ja jotka tarvitsee tällä matkalla toisen ihmisen apua ja tukea. Jotenka minä olen täällä sinua varten ja tällä kanavalla tulen jakamaan tästä aiheesta enemmän. Valtavasti iloa, valoa ja rakkautta sulle. Nähdään ensi kerralla. Heippa!